Riipisen kuivalihaa Kuusamosta. Riipisen.fi Tämä on 23 minuuttia sekoavan maailman laidalla hammaskilteiltä irrottelemassa Heikele ja Koskelo. Hammaskilteitä tai hammaskilteiltä, miten vaan. Tänään puhumme siitä, mitä viikonloppuna tapahtui. Viikonloppuna ei paljon tapahtunut, paitsi yksi pikkujuttu. Ei ole Artokassa lähi asiantuntijoita, niin kuin tuntuu, että suurin osa somessa tänä päivänä, mutta kokeillaan silti vähän perata sitä, mitä on tapahtunut, mitä on mahdollisesti käsillä liittyen lähi -itään. Laittakaapa peukkua tälle ohjelmalle, jos maistuu. Jälkisuomittumisen ruumiin avaussarjasta julkaistiin eilen illalla ö, toinen jakso. Hyvin on ensimmäistäkin osaa katsottu. Petri Korhonen, Demari päätoimittaja, siinä kertoi varsin verekseltään, kuinka Esko Aho juoksi häntä karkuun, kun esitettiin kysymyksiä. Ja nyt sitten tämä toinen jakso, joka tuli eilen, niin siellä onkin sitten Seppo Tiitinen tikun nokassa. Hän on vieras, Kari Vitie kertoo siis Seppo Tiitisestä, jota Jugoslavian turvallisuuspalvelu kestitsi. Silmin näkijän tarina mukaan tavalla, joka oli laitonta tuona suvaitsemattomana aikana. Hän oli siis itse paikalla ja, ja, kertoo nyt näistä muistoista tuolta vuosikymmenten takaa. Okei, sitä kannattaa katsoa. Siis jälkisuomettumisen ruumiin avaus, Pekka Virkin toimittama sarja tältä kanavalta. Väijy sitä. Ennen kuin mennään lähidän kriisipesäkkeeseen, niin otetaanko pieni kevennys? Otetaan vaan. Sä tiedät, että saa voi käynnistää monella eri tavalla. Ja mulla olisi tässä terroristijärjestö Hamasin tapa käynnistää moottorisaha, josta voitaisiin ottaa vähän mallia. <coughs> ei. Ei, ei. Miksi ei sä näytät, älä vaan sanoa että tämä käynnistyy. Kaverilla on siis teräjalkojen välissä puristuksessa. Joo, ei, ei huolta. Tota, se ei onneksi käynnisty tässä videossa. Ja sanottakoon muuten sekin, että me ei tulla Jussinkaan näyttämään nyt näitä äh, brutaaleja videoita, mitä tuolta on tullut ihan runsaastikin. Mä luulen, että, että sille ei nyt oikeastaan ole niin tarvetta. Tässä on aika paha mieli itse kullakin, joka niille on altistunut. Joo, hooseita kamaa, mutta väijykää ne omalla ajalla, jos kiinnostaa. Mutta mistä päästä lähdetään nyt perkamaan sitten? Launtaja-aamuna 6.30 alkoi yllätyshyökkäys, josta Terror. nyt sellaiseksi voi sanoa. Terroristijärjestö Hamas hyökkäsi Israeliin maalta, mereltä ja ilmasta. kuolet lasketaan jo tuhansissa ja Israel on julistanut sodan lähi ruutitynnyri tynnyri on räjähtämäisillään. Se, mikä tässä on vähän tietysti kummallista, on se, että kun tämä Israel on projisoitunut meille tällaisena huippumodernina armeijana, ne on myynyt näitä omia tiedusteluteknologioita ympäri maailmaa, ja Mossadin miehet on ainakin niin kuin näihin, näihin päiviin asti ollut aina todella ajantasalla siitä, mitä tapahtuu. Niin jos nyt sanotaan että tämän Gaasan muureilla ympäröidyn tai aidoilla ympäröidyn tota, rajan yli on tullut esimerkiksi tällainen keskivertokokonen rotta, niin kaikki sirenit on alkanut huutamaan välittömästi. Ja nyt jostain mystisestä syystä, niin kuin sanoit, niin tällainen niin kuin kaikki elementit kerralla tyyppinen hyökkäys ei kuitenkaan sitten aiheuttanut mitään ennakkotietoja. Heidät yllätettiin aivan housut kiintossa Mossadit ja Sinbetit ja Israelin armeija, heidän pitäisi olla tässä jotenkin maailman parhaita. No nyt ei ihan vaikuttanut siltä. Käytännössä äh, Hamas pääs hyökkäämään monesta eri suunnasta samaan aikaan ja yllättämään aivan täysin koko Israel. Jos sitä nyt sen verran tästä yrittää vähän linjata siis, kun asetelma on sinänsä monimutkainen, että tämä Gaasan kaistale, jossa Hamas operoi. Hamas, joka on terroristijärjestö, joka aikaisemmin oli ö, Palestinan hallinnon ö, suurin yksittäinen toimija potkastiin sieltä ulos aikanaan. He tuli riitaa tämän Fatahin kanssa, jota tämä Mahmud Abbas johtaa, eli tämä Yasser Arafatin puolue. Niin sitten he luikki sinne Gazaan ja otti sen kokonaan haltuunsa. Ja Israel siihen sitten vuonna 2005 sieltä vetäytyessään vähän niin kuin veti töpseli irti ja rakensi vähän niin kuin aidat ympärille. Ja, sitten se tilanne on jatkunut sillä tavalla tässä nyt aika pitkän aikaa, että siellä välillä ammutaan niitä raketteja sun muuta. Ja Hasa on siinä välimeren rannalla ja sitten tietysti toinen alue, josta paljon puhutaan, on tämä länsiranta, joka on siis meren länsiranta, tietyllä tavalla niin kuin sisäjärven länsiranta, jossa sitten tämä palestinalaishallinto pitää jöötä. Ja nämä kaksi maailmaa, jotka on eristyksissä muusta Israelista, on kuin yö ja päivä. Että siinä missä länsirannalla internetit toimii ja, ja, yökerhot pyörii ja ihmisillä on niin kvasinormaali elämä, niin tämä Gaasan kaistalla, joka on sitten siellä Rantsussa lähellä Egyptin rajaa, niin on, on, lähinnä niin keskitysleiriolosuhteet. Joo, siellä ei vissiin sähkö toimi montaa tuntia päivässä ja suurin osa ihmistä on about työttöminä ja sitten on estetty kaikki Tavaroiden kuljetukset laivoilla, siellä on niin kuin, tykkiveneet vastassa. Ja, ja, ja kaivettu tunneleita Egyptin rajaa, eli kun Egyptikin ystävällisesti on pitänyt sitä rajaa aika pitkälti kiinni, niin se on todella ollut aika erikoiset olosuhteet. Pari miljoonaa ihmistä, yksi maailman tiheimmiten asuttu alue. Mm. Sellaiset olisi, niin olosuhteet, mistä tuo Hamas sitten on lähtenyt operoimaan. Niin. Ja nyt äh, ei tosiaan yritetä väittää olevamme tässä mitään asiantuntijoita. Ja pyritään olemaan muutenkin tässä vähän sillä lailla, kun mitä Twitteristä seuraa oli lauantaina, niin, niin, huuto oli, sanoin niin kuin, että ennennäkemättömällä tasolla sosiaalisessa mediassa tämän tapahtuneen johdosta. Joo, tästä on tullut tietenkin kulttuurisodan näyttämä tästäkin sodasta sitten. Tota, on tämä nyt ihan selvä tapaus, terroristijärjestö Hamas hyökkää ja surmaa lähinnä siviilejä siellä aivan silmittömästi. Ja se brutaalikohtelu kohtelu muistuttaa enemmän jostain talebaanista. Tai ISISistä. Mä niinku ymmärrän, että tuota, kun vaikuttaa siltä, että Hamasilla on ollut tässä nyt sellainen viestintästrategia, että he harrastavat terrorismia ja terrorismin idis on lietsoa kauhua väestössä, niin he on sitten päättänyt kuvata itse näitä videoita, joita tähän on lähtenyt jakamaan ja levittämään. Mutta on vaikea käsittää, että mihin he luulee pääsevänsä tällä strategialla, koska sellaista asetelmaa pöydällä ei ole, että Hamas voittaisi Israelin valtion. Ellei sitten isovelinsä kanssa, kun ä, tuossa katselin niitä taustoja vähän, niin, niin nyt ä, Hamas, korjaus on väärässä, mutta se on taustoltaan sunnimuslimijärjestö. Ja sitten kun maailman kaikista muslimeista noin 90 prosenttia on näitä sunneja, ja, ja sitten on sijamuslimit, joita Iranissa ja muutamassa muussa maassa on... on ä, Vähän niin kuin tota, pitämässä jötä, niin nämä ei kestä toisiaan nämä osapuolet. Siis vähän samalla tavalla kuin kansallissosialistit ja sosialistit eivät kestäneet toisiaan. Niin vaikka ne on niin kuin serkkuja keskenään, niin, niin siinä ne suurimmat tukkanot aina syntyy. Niin se on oikein näkynyt siinäkin, miten Saudi-Arabia ja Iran on ollut perinteisesti verivihollisia. Nykyään ne vähän jo kätteleekin Kiinan avustuksella. Mutta se on ehkä tämä vanha, onko se sun Tsun läppä, että vihollisen vihollinen ystävä? Vai Don Joo. Corleone? Mutta se ajatus siinä ehkä on, että jos... Iranin peruskiveen on niin kuin nakutettu, että Israel pitää tuhota, juutalaisvaltio pitää syöstä mereen, niin ehkä he sillä näkökulmalla on sitten luonut suhteet tähän Hamasiin. Ajatellen, että tämä nyt sitten edesauttaa heidän pyhää tarkoitusta. Joo. Sellaisenkin fakta luin, että, että, se mikä shiat ja sunnit noin niin kuin äh, tuollaisella hattuvakio-vastauksella erottaa on se, että siiat kokee, että että on vain yksi kapodi-kaappo, joka paitsi johtaa kaikkea maallista, myös niin sanottua taivaallista valtakuntaa. Eli sen takia esimerkiksi tämä komeeni vallankumous Iranissa ja sen niin teokratia, mikä siellä on, ne on mahdollinen, koska nämä sijat suhtautuvat asiaan sillä lailla, että, että uskonnonjohtaja on myös de facto johtaja maassa ja se mikä lukee Koranissa on kirjaimellisesti totta. Nyt Israelilla ei ole ollut vuoden 2005 jälkeen hirveästi halukkuutta tunkeutua sinne Gazaan kovinkaan syvälle. He ovat että, vaikka he pääsisivät sinne ytimiin asti ja, ja pystyisivät tuhoamaan koko Hamas-järjestö sieltä, niin sitten sinne jäisi valta tyhjiä, Ne ei oikeastaan halua miehittää sitä, koska se tarkoittaisi suuria ongelmia Israelille ja kuolin lukuja, jotka on kohtuullisen poskettomia silloin, kun puhutaan kunnon kaupunkisodasta. Mutta nyt voi olla, että mieli on vähän muuttunut. Nimittäin Lienee kohtuullisen todennäköistä, että sinne mennään kohta aika isolla voimalla, ehkä jopa ennennäkemättömällä voimalla. Ja, ja uskoisin, että tarkoitus on katkaista kärmeltä pää. Ja se saattaa olla jo käynnissä sillä välin, kun olemme nauhoittamassa tätä ja sillä välin, kun sinä hyvä katsoja ja kuulia nautit tästä jaksosta. Eli tämä tilanne kehittyy todennäköisesti tässä niin kuin tuntiperusteisesti lähitulevaisuudessa aika paljon. Tässä on ehkä sitten taustalla tämä suurempikin kuva, että millä tavalla tämä Lähi-idän ruutitynnyri saattaa vähän niin kuin eskaloida sitten kriisiä eri puolille maailmaa. Ja jostain syystä tuo pieni maakaistale, missä Israel sijaitsee, niin se on aina toiminut vähän semmoisena ukkosen johdattimena. Eli nyt tähän sitten sanotaan, että liittyy Iran ja mahdollisesti Venäjä. Ja tietenkin Yhdysvallat, joka on Israelin vankkumaton tukija ja on jo ilmoittanut, että he tulevat puolustamaan kaiken keinoin Israelin valtion koskemattomuutta. Niin, niin tässähän on nyt nähtävissä vähän semmoinen isompikin pyörä, joka pyörii ja se on nyt ehkä se, mikä tässä Jussin kanssa vähän huolestuttaa näin niin kuin tästä perspektiivistä käsin katseltuna. Ja asiat olisivat liian yksinkertaisia, niin lisätään nyt tähän vielä Saudi-Arabia, joka on käytännössä ollut kuitenkin sitä mieltä, että Israel pitäisi pyyhkiä maailmankartalta näin, niin kuin. mutta koska Saudit ovat olleet amerikkalaisten kanssa yhteistyössä vuosikymmenet ja, ja tota, OPEC ja näin poispäin, niin sitten tässä on ollut vähän tällaista niin kuin, kiristystä myös siihen suuntaan ja tosiaan niin kuin sanottiin, niin Saudit ja Iranilaiset pitkään niin kuin puhumattomissa väleissä, niin tässä on aika monta osapuolta ja tuntuu, että on niin kuin helvetin epäselvää valita mitään puolta. Ja Saudellahan on yksi maailman isoimmista armeijoista siellä alueellakin, aivan merkittävä sotilasvoima. Ja, ja siellähän se pieni muutos tässä käynyt, että aikaisemmin Saudit myi öljynsä Ee, ensisijaisesti Yhdysvalloille, niin silloin oli varmaan hyvä vähän kuunnella korvalla, että mitä se Washington sanoo, mutta nykyään Saudien suurin asiakas on Kiina ja on ollut havaittavissa sellaista tietynlaista itsenäistymispyrkimystä siitä ee, otteesta, missä Yhdysvallat on kuningaskuntaa pitänyt. Ja Israel ja Saudit on varovaisesti vähän tunnustellut sellaista mahdollisuutta, että ei oltaisi niin kauhean vihaisia toisilleen. Mutta mä luulen, että miten tahansa tämä uusi sota tästä nyt kerjytyy, niin se kyllä romuttaa ne suunnitelmat. Niin. Äh, Jonkunnäköinen sopimus siellä on kai pöydällä, mitä on yritetty neuvotella hyvin pitkään, jos amerikkalaiset ovat olleet tuollaisena, jos ei keinosiementäjänä, niin aika lähellä. Ja, Jos Kiinahan saa ne kättelemään jo, Iranin <laughs> ja Saudit. Et se, se on yllättävän niinku tota, tuulen suunnan vaihdos nyt lähi tapahtunut. Ja valitettavasti tämän sodan kannalta niin se ei välttämättä ole asioita helpottava asia, vaan se voi taas mutkistaa tätä palapeliä. Ja sitten Saudeissa se vanha höperä kuningas, joka sivutettiin jo vallasta, oli perinteisesti sitä mieltä, että kuolema Israelille. Mutta nyt tämä uusi sukupolvi joka Turkin lähetystössä pystyy myös tempun tekemään, niin, niin tota, heillä on tällainen ehkä niin kuin Israelin suhteen tällainen, enemmän tällainen let's see asenne. Ja no nyt jos ajatellaan sitten, että jos tässä on Venäjäkin mukana, siis Iran on toimittanut sinne näitä itsemurhadroneja ja ilmeisesti näitä raketteja, joitakin tuhansia. Se on kai kohtuullisen kiistaton tässä kohtaa, mutta sitten se Venäjän osuus kiinnostaa, että minkä takia Venäjä saattaisi haluta, että se sota syttyy nyt sitten Hamasin ja Israelin välillä, niin semmoinen ajatus tietenkin herää, että, että ehkä he opportunistisesti pyrkivät niinku hämmentämään sitä tilannetta siten, että kun siellä on se pari miljoonaa ihmistä siellä Gazassa, niin kun sitä nyt on ruvettu moukaroimaan oikein huolella ja kohta sinne vedetään panssarivaunuilla sisään, niin ne ihmiset pötkii pakoon. Ja vaikka arabien keskinäinen solidaarisuus on ollut olematonta viime vuosikymmeninä, niin varmaan Egypti joutuu avaamaan rajat. Ja sitten siellä on pakolaisleiri, missä on ö, toista miljoonaa ihmistä kökkimässä ö, sietämättömissä olosuhteissa. Niin mihin suuntaan luulet, että nämä pakolaiset siitä sitten pyrkivät? Eikö se sama suunta? Meillä taitaa olla sama suunta, niin kuin Antti Rinne sanoi. Siis, <laughs> tota niin, Eurooppaa kohti vaan. Ja sitten jos vähän laitetaan foliota päähän, niin Venäjähän on hankkinut sieltä vähän niin kuin vaikutusvaltaansa sieltä Keski-Afrikasta tai Keski-Afrikan tasavalle ja sitten se Mali ja Nigeria, ja Burkina ja Fasokin vissi. Niin jos haluaisi nyt vähän niin kuin laittaa steroideja tähän mm. mahdolliseen pakolaiskriisiin, niin sieltähän voisi jollain tavalla järjestää, että ihmiset lähtee vyörymään samaan aikaan. Jolloin ehkä Venäjän näkökulmasta voisi olla ihan toivottavaakin, että Eurooppaan saataisiin toisinto vuodesta 2015, jolloin miljoonat ihmiset vaelsivat Euroopan läpi. Hyvää yrreä on ollut ee, jo näin niin kuin ennen sitä. lampedusa kriisiä muun muassa tässä ollaan puhuttu ja tällaista näin. Mutta ehkä, miksi mä en usko, että tämä toteutuu? All right, kerro. Koska vasemmisto ei Euroopassa halusta. Tämä voi kuulostaa paradoksaalisesti, koska vasemmista aina sanoo, että Suomi seis welcome, ovet auki ja näin edelleen. Mutta he on kuitenkin ensisijaisesti poliitikkoja eri Euroopan maissa ja he osaa lukea kahvinporoista aika hyvin sen, että jos 2015 toistus ja Eurooppa rupeisi ottamaan miljoonia taas sisään, niin se nostaisi valtaa ruotsidemokraatit ja AFDn Saksassa ja, ja tapahtuisi sellainen valtikanvaihto, vaihto mikä todennäköisesti jättäisi vasemmiston sellaiseen kanveesi iskettyyn tilaan, että he käytännössä vallaa Euroopassa, niin mä luulen, että me tullaan kuulemaan, jos tämä skene menisi näin, niin mä luulen, että me tullaan kuulemaan yllättävänkin tiukkoja puheenvuoroja sekä oikealta että vasemmalta Euroopan valtiosta, että, että, että sitä ei vaan haluta uudestaan sitä härdeliä, mikä oli silloin 2015. Sitten on jännä nähdä, että okei, päästäänkö me tonne asti toi sun Kuvaamat tapahtumien kulku kuitenkin vaatii sit jo vähän keskipitkän aikavälin kyyläämistä. Ää, nyt jos ajatellaan, mitä tässä niinku ihan alkuun voi käydä, niin ää, toden totta osapuolet, ää, Iran, joka on niin kun havitellut nukea jo pitkään, ja niillä on ollut se ää, tota, ydinohjelma, jota on nyt varmaan parikymmentä vuotta siellä on ravannut, erinäköisiä tota, tutkimuskomissioita, ja, ja niille on osalle näytetty jotain, ja osalle ei. Ja, ja välillä ja... on muuttu pari ohjusta taivaalta, muun muassa Israelin toimesta. Niin. Pyritään vähän hidastamaan sitä prosessia. Kyllä, ja sitten tietysti Saudi-Arabia on todennut ihan samaa, että meilläkin pitää olla nuke, jos noillakin on nuke. No niin, <laughs> niin, tota, Kyllä tässä on siis tämä mikä on ollut, op, en tiedä, sata vuotta nyt ainakin, mutta varsinkin sen jälkeen, kun Israelin valtio perustettiin toisen maailmansodan jälkihavinoissa, ja sitten jos sä katsot sitä Israelin valtion ö, alkuperäisiä rajoja vuodelta 1948 ja vertaat niitä nyt sitten nykyisiin, niin, niin tietysti aika ekspansiivista on ollut. Pari voitettua sotaa on hoitanut homman, itse asiassa yeah. pari isoa sotaa ja sitten ehkä pari vähän pienempää. Mutta tämä nyt ehkä se niinku, mitä seuraavaksi tapahtuu, mikä liittyy just tuohon, mitä sä sanoit, niin, niin ö, Israel todennäköisesti kokee velvollisuudekseen kostaa Iranille tämän kammottavan hyökkäyksen, mikä Hamas teki. Siis se tarkoittaa todennäköisesti ohjusiskuja Iraniin, mm. ja Yhdysvallat tukee Israelia, ja Venäjä tukee Irania. Ja tämä niin kuin helposti näkee, että tämä voisi eskaloitua aika pahastikin. Ja se, mistä mä haluaisin keskustella sun kanssa, että mikä on Kiinan rooli tässä kaikessa? Sekään mulle. Saisinko mä sanoa sitä ennen yhdessä, niin kuin kummallisen seikan, vaan. Siis mitä tuossa alussakin jo niin otin esille, että kun tämä Netanjahu, joka johtaa Israelia, niin hän on ollut epäsuosiossa, siellä on ollut paljon mielenosoituksia, hän on halunnut tehdä niin reformia siellä Israelissa. Ja, ja ää, käsittääkseni Tel Aviv on ollut tällainen yhtä sateenkaarilippua kaupunki, missä, missä tota, on niin hyvin tällaiset turbo uudet liberaalit elämänarvot. Ja sitten taas Jerusalemi, tietty tota, konservatiivi juutalaisten kaupunki enemmänkin, niin tuo Netanahu ei ollut missään hirveän kovassa huudossa. Päinvastoin, hänellä on vähän tällaisen niin Israelin Trumpin maine, niin ja vähintään. No hän on kovallinen poliitikko ja, ja, ja tämmöinen tuota, haukka, ei mikään kyyhky. Juu. Ja, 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 jos niin ajatellaan sitä niin Israelin sisäpolitiikkaa, niin se mitä mä nyt siitä olen ymmärtänyt, niin, niin, ehkä se suurin, tai ne kaksi tulta, jonka välissä israelilainen Netanjahu joutuu toimimaan, on ne hardlinerit siellä yhteiskunnan sisällä, jotka ovat mieltä, että palestinaiset pitää ajaa kaikki vekejä, siis nämä tota, ortodoksi juutalaiset, mm -hmm. niin ne on siellä niin merkittävä poppo kuitenkin, että ne, niitä ei voi ohittaa. Ja, mm -hmm. ja mitä tahansa sitten presidentti tekee, niin sitä tekee aina väärin. Ja sen takia siellä on vähän, vähän kiikkerää tai politiikkaa ollutkin. Mutta mä luulen, että nyt kansan mielipide kuitenkin on sitten äh, kohtuullisen äh, suurilla luvuilla äh, sitä mieltä, että äh, kasaan pitää mennä. Niin. Tämä on, tää on vaan veikkaus, mutta mä olettaisin, että ei sitä oikein pelkillä pommeilla sitä saada hoidettua sitä kasaa, vaikka se pommit, että syötä päivää, niin siellä on ilmeisesti hamas kaivanut kaikki verkostot sinne maan alle ja sinne pitäisi mennä, niin kuin tiedätkö, liekin kanssa puhdistamaan niin, ne tunnelit. Manuaalisesti <tä> niin. sisään vyöryttämään äh, tota, käytävää, käytävän jälkeen. Kun äh, tosiaan tämä siis, äh, miten tämä kaikki äh, lähti liikkeelle, niin, niin äh, siis ei vaan mahdu jakaukseen, että... Äh, kun Israelissa nyt ihmiset sanoo sitä, että mehän luultiin, että kun meillä on tämä Iron Dome ja kaikki tämä hälytysjärjestelmä ja kaiken piti varoittaa meitä tästä kaikesta, niin, niin tota, kaikki feilas kerralla. Niin lähinnä, ja Reuterskin uutisoi tuossa, että, että siellä oli järjestetty, Hamas oli ottanut videoita omista treeneistä, missä hän oli harjoitellut näitäkin toimenpiteitä, ja silti ei tehty mitään, niin tulee mieleen, että onko tässä sellainen vanha kikka, että tavallaan äh, annetaankin jonkun asian tapahtua, että saadaan sitten sille vastanyrkille Mm, suostumus, koska demokratia on siinä mielessä paskamaisia paikkoja, että kun et voi päättää ilman kansantukia tavallaan tiettyjä isoja linjoja. No nyt varmaan sitten supporttia tulee, mä en usko, että se on kuitenkaan ihan noin, mutta vaikuttaa siltä, että Hamasilla on ainakin sellainen taktiikka, että ärsytetään mahdollisimman paljon ja sitten ei oikeastaan piitata niistä kasan siviileistä, että siellähän tulee ole hurjat kuolinluvut, kun sinne isketään yötä Sitten Kiinasta voisi sen verran puhua, että kun siihen liittyy nyt nämä BRICS-kuviot ja, ja puheet siitä, että korvataan dollari maailmanmarkkinoilla. Ja, ja on, on sellainen niin kuin pyrkimys horjuttaa Yhdysvaltojen hegemoniaa, niin Israelin horjuttaminen tietenkin sopi siihen tarkoitukseen kohtuullisen hyvin. Mm -hmm. öö, mä luulen, että Kiina pidättäytyy ottamasta hirveästi kantaa, mutta salaa he saattaa olla ihan tyytyväisiä, jos tällainen uusi sota nyt saadaan sitten kunnolla käyntiin. Öö, sellainenkin ajatus käy mielessä, että olisiko mahdollista, että nyt tulee spekulointi. Mutta olisiko mahdollista, että Venäjällä, Iranilla ja Kiinalla on ollut Vähän enemmänkin keskusteluita kuin mitä lännessä ymmärretään. Ja sitten siellä olisi ollut vähän niin kuin sellaiset jutut pöydällä, että et, et nyt me murretaan tämä länsimaalainen hegemonia. Me ei kumarreta enää lainkaan tuonne Washingtonin suuntaan. Te otatte Ukraina, Venäjä. Me otetaan Taivan ja Iran. Te hoidatte Israelin. Ja nyt me toteutetaan tämä seuraavien vuosien aikana. Okei. Okay. Mm -hmm. Niin äh, sekin on mahdollista, että tässä on vähän semmoinen isompi kela taustalla, mikä pyrkii kokonaan uuteen maailmanjärjestykseen. Niin ja vanhan maailmanjärjestyksen tota, Empire Strikes Back tyyppiseen tilanteeseen myös. Et, ja eikö suuret maailmat aina synny tulimerestä? Varmaan parhaimmillaan syntyy tulimerestä. Sitten yksi sellainen mielenkiintoinen yksityiskohta tässä kaikessa on se, että heti kun nämä iskut tapahtuivat, niin Ukraina varsin äänekkäästi ilmoitti olemassa saman tien niin solidaarisesti Israelin tukena ja kaikkea mitä voimme nyt suinkin tehdä itsekin tässä sotaa käyvänä maana, niin jeesataan. Ja jännä on se, että Israel on istunut vähän niin kuin aidalla tämän koko Ukraina-konfliktin suhteet. he ovat vähän sillä lailla, että no, tota, he on katsella. ollut, Siellä on Ukrainassa juutalaisvähemmistöjä, ne on vähän niin kuin ollut sympatiseeraamassa, mutta sitten ei kuitenkaan. Ja mm. sitten tämä palestiinalaisten kytkössä menee neuvostoliittoon, että se on jostain syystä Suomessakin nähty aika selvästi, miten vasemmisto puolustaa aina palestinalaisia. Ja musta tuntuu, että sen aikaan nyt ohi, Näitä Hamasin rikoksia ei voi puolustaa ja sanoa, että mutta mutta entäs Israel, tämä on niin törkeitä ihmisoikeus- ja sotarikoksia, että, että musta tuntuu, että se, sen suhteen aikakausi on päättymässä. Mutta se epäpyhä yhteys näkyy edelleen, että Venäjä on siellä vaikutuksessa nimenomaan Arabien kanssa ja sitten taas Israel ja Ukraina löytää ehkä toisensa sitä kautta, että ne molemmat kokee olevansa Venäjän operaation kohteena. Huhhuh. Sitten tässä vielä Hisbolla. Me ei puhuttu siitä oikein mitään vielä, mutta tässä on jotenkin niin monta usikkaa nyt tässä sopassa, että toivottavasti keittoa riittää. Siis se tuskin loppuu keskeystävät, koska kuningas on kuollut. Kauan eläkään kuningas. Riipisen kotimaiset liikelahjat. Riipisen.fi